voisi olla hyvä ensin tässä ennen varsinaista esittelyä niin palata ajatuksessa tuonne kolmen, neljän vuoden taakse, jolloin mä olin mukana Humaki alumniyhdistyksen toiminnassa. Ja alumniyhdistys on siis tällainen Humakin, Humakista valmistuneiden yhteinen järjestö, joka nyt on jo lakannut toimimasta. Mutta siellä yhdistyksessä pohdittiin sitä, että kuinka humanistinen ammattikorkeakoulu voisi sitten tukea meiltä valmistuneita ihmisiä sitten vielä, kun he ovat siirtyneet työelämään. Ja meiltähän valmistuu siis yhteisöpedagogia ja kulttuurituottajia ja viittomakielen tulkkeja. Ja kulttuurituottajien ja yhteisöpedagogien työssä, varmaan myös viittomakielen alalla, tyypillistä on just tämä, että työskennellään pienissä työyhteisöissä, järjestöissä tai kunnissa. Saatetaan olla varsinkin pienemmissä kunnissa kunna ainoa nuorisotyöntekijä, kunna ainoa etsivä nuorisotyöntekijä. Uh, niin siitä nousi ajatus, että no miksi ei nyt netin kautta sit jotain niin yhteistä ajatusten vaihtoa, joka auttaisi niitä ihmisiä verkostoitumaan uh, siellä kollegoidensa kanssa, uh, saamaan arjen työhön ratkaisuja, jos on haasteita, voi jutella muiden kanssa ja myös jakaa niitä ihan arkipäivää iloisia asioita. Ja siltä pohjalta me lähdettiin sitten rakentamaan tätä koko e-mentorointia, verkkovälitteistä e-mentorointia. Ja, äm, Tästä tämä on pikkuhiljaa lähtenyt sitten, että ensin oli esiselvityshanke, vuonna 2013 ESR-rahoitteinen uh, humanistisen ja kasvatusalan pienten työpaikkojen ammattilaisten e-mentorointi esiselvitys. Melkein muistin se ulkoa varmaan oikein. Uh, ja sen aikana saatiin niin hyviä tuloksia tämmöisistä pienimuotoisista kokeiluista e-mentoroinnin suhteen, että todettiin, että kyllä tässä kannattaa vielä niinku jatkaa jatkohankkeen parissa ja näin ollen sitten nyt uh, viime vuoden marraskuusta alkaen on työskennelty nykyisessä työsuojelurahaston rahoittamassa verkkovälitteinen vertaismentorointi järjestetyön tueksi hankkeessa. Eli tämä taustoista. tosiaan hankkeen tavoitteena yleisellä tasolla on edistää järjestetyöntekijöiden työhyvinvointia. Ja humanistisen ammattikorkeakoulun toteuttamaa tämä hanke on koordinoinnin osalta, mutta ilman näitä meidän mahtavia yhteistyökumppaneita, niin ei tämä hanke olisi onnistunut. Eli me on tässä rahoittajaa toivottavasti jo kiittänyt, jos en, niin kiitos vielä kertaalleen. Mutta iso kiitos myös kaikille yhteistyökumppaneille, 4H-liitolle, Omaishoitajat ja Läheiset liitolle, Keski-Suomen yhteisöjen tuelle, Keski-Suomen työpajayhdistyksille ja rylle, että ilman teitä ei tämä toiminnan kehittäminen olisi ollut mahdollista. Um, mitä me tehtiin käytännössä, niin um, te toteutimme netti, nettivälitteisiä vertaismentorointiryhmiä, yhteensä <coughs> 11 kappaletta ja havainnoitiin, tutkittiin ja tutkimusten ja havainnoinnin pohjalta on nyt tuotettu tämä Tänään lanseerattava koulutusopas e-mentoroinnin toteuttamisesta ja marraskuun loppuun mennessä ilmestyy sitten meidän tutkimuksellinen loppuraportti. ems ryhmä on siis suljettu pienryhmä, jossa on yleensä viidestä kuuteen osallistujaa, mutta hankkeessa ryhmien koko on vaihdellut hyvin paljon. Että pienimmät ryhmät on ollut neljä henkilöä ja isommassa ryhmässä oli 11 henkilöä. Ja, äh, toimi, toimi vimmaksi kokoonpanoksi vaikuttaisi asettuvan semmoinen viidestä kuuteen henkilöä ryhmässä, koska se verkkovuorovaikutuksen onnistuminen on pikkasen haastavaa sitten, kun porukka kasvaa isommaksi. kun tarkoitus on kuitenkin toteuttaa tällaista ryhmätoimintaa, mikä on vuorovaikutteista vertaismentorointia, eikä sitä, että siellä joku luennoi, niin näin ollen tämä vuorovaikutuksen mahdollistaminen on ensisijaisen tärkeää. No yksi ryhmä on kokoontunut vähän vaihtelevasti, mutta keskimäärin kuudesta kahdeksaan kertaa. Ja sen yhden EMS-tapaamisen kesto on ollut puolesta toista tunnista kahteen tuntiin. Me ollaan käytetty ö, tällaisena työkaluna Adobe Connectia, mutta se nyt ei ole asian kannalta relevanttia, että jos joku miettii, että haluaisin lähteä toteuttamaan e toimintaa tällaista verkkovälitteistä vertaismentorointia, niin kyllä se voi muillakin järjestelmillä te tehdä. Tähän ei kannata kertoa sitten. Vaikuttaa siltä, että tässä hankkeen toiminnan aikana erilaiset kokousjärjestelmät ovat yleistyneet myös järjestöpuolella tosi paljon, että on tullut lynkki, skype muita tällaisia. Että ajattelen, että valmiudet verkkotyöskentelyyn järjestämiseen jär järjestösektorilla on parantuneet ihan huomattavasti tässä niin kuin parin viimeisen vuoden aikana. Itsekin koen sillä tavalla, että tota, nämä on, me ollaan tehty sellaisena aikana tavallaan, että, että vaikuttaa, että nämä on paitsi yleistynyt, niin myös käyttövarmuus on parantunut. Eli silloin kun lähdettiin liikkeelle, niin, niin meillä oli paikotellen aika isoja ongelmia, ja niitä siis ihan verkkoyhteyksien varmuuden kannalta ja, ja, niiden säätöjen kannalta, mutta nyt ehkä, ehkä ainakin tuo Adobe Connect, uudet versiot siitä, niin, niin tota, toimii, toimii, varmemmin. Ja, ja tota, varmaankin tämä on työn tulevaisuutta niin kun alalla kuin alalla, että, että, näitä käytetään. Uh, oli etukäteen laadittu alustava runko, jonka mukaan ajateltiin, että prosessit etenisivät, mutta käytännössähän jokainen ryhmäprosessi muodostuu oman näköisekseen. Me ei haluttukaan lähteä rajaamaan kauhean tarkasti sitä, että mistä siellä ryhmissä saa keskustella. Pointti oli se, että jotain kautta kuitenkin nämä teemat keritään työhyvinvointia, työhallintaa, siihen liittyviin asioihin. Ja Kyllä siellä puhetta riittikin, että meillä on kertynyt aivan valtavasti tutkimusaineistoa, että jos ajattelee niin, että 11 ryhmää ja äh, sanotaan vaikka seitsemän kokoontumista, joista yksi kestää aina puolitoista tuntia kerralla ja kaikki istunnot tallennettiin, niin kyllä aineistoa on riittänyt. Itse on äh, ite olen ollut näissä ryhmissä mukana lähinnä äh, teknisenä tukena ja havainnoitsijana. Osa ryhmistä on vetänyt itse. Tuohon poimin muutamia avainsanoja, sitten, että mitä sitten haluttiin siltä ryhmätoiminnalta, niin luonnollisestikin luottamuksellisuus. Että siellä nyt ylipäätään uskaltaa sanoa, jos joku harmittaa, ja öö, rehellisesti olla oma itsensä ja puhua niistä itselle relevanteista asioista. Vertaisuus oli tärkeä pointti, että vaikka meillä oli jokaisessa ryhmässä nimetty vetäjä, niin sen vetäjän rooli ei ollut olla esimerkiksi työnohjaaja tai esimies tai muu tällainen hmm, hahmo, vaan hänestä käytettiin jossain välissä tällaista termiä kuin fasilitaattori, mutta me palattiin tähän vetäjän takaisin. Eli hänen roolissa oli lähinnä herättää sitä keskustelua, kuunnella herkällä korvalla sitä, että mistä siellä ihmiset puhuu, tehdä yhteenvetoja, kysyä. Vähän provosoidakin välillä, jos näytti siltä, että muuten ei puhetta irtoa sitten. Ja dialogisuus todellakin, että jokaisella osallistujalla on siellä mahdollisuus sanoa, oikeustulla kuulluksi ja että pyritään yhteisen keskustelun kautta sitten hakemaan ensinnäkin ratkaisuja, jos on käytännön noita arkipäiväongelmia tai muita tämmöisiä, mutta myös sitten asenteisiin vaikuttamaan. Eli mihin tällä EMS-toiminnalla pystytään oikeasti vaikuttamaan, niin sehän on siellä, mitä siellä omassa korvien välissä ja asennemaailmassa tapahtuu. Ja sä saatat voimaantua tuoda toiminnan kautta sillä lailla, että lähdet viemään eteenpäin jotain muutoksia omassa työyhteisössä. Ja kyllä siellä sitäkin tapahtuu. No, sitten tämmöinen ihana vanha kuva, työkaverita naurattaa, kun <laughs> tota, niin tämä on tämmöinen lavastettu <laughs> tilanne e istunnosta Eli jos joku miettii, että no miltä se nyt käytännössä näyttää se Adobe Connectissa oleminen, niin tuolta se näyttää. Eli porukalla on webbikamerat käytössä, jos sattuu olemaan ja ö, pystytään kirjoittamaan chattiin se me ollaan pidetty kaikissa meidän noissa ryhmätoiminnoissa mukana. Ja sitten tuonne, mikä nyt oikeassa reunassa on tämä muistiinpano ohjeita kun tullaan verkkokokoukseen, niin meillä on ollut sellainen käytäntö, että me tehdään aina tämmöistä reaaliaikaista muistiinpanoa siitä, että mitä, mitä siellä ryhmissä keskustellaan. Ja ollaan ajateltu niin, että se jäntevöittää sitä ryhmäprosessia, että kun ryhmän jäsenillä on joka kerta muistintueksi tueksi nähtävillä että mitä me ollaankaan keskusteltu aikaisemmin. tämä myös lähetettiin nämä muistiinpanot aina sähköpostilla sitten ryhmän jäsenille perässä. Lähestymistapoja tai tällaisia, mitä me mietittiin, että on keskeistä tälle toiminnalle, niin ensinnäkin ylipäätään se, että tiedostetaan, otetaan tämmöinen työhyvinvointinäkökulma siihen omaan arkityöhön. Et se ei ole mikään itsestäänselvyys, sitä työtä kun tehdään, niin että muistaa itse pysähtyä kysymään, että kuinka minä voin, että miten mulla tänään menee. Ja kun tuossa puhuttiin tuosta järjestötyön johtamisesta ja siihen liittyvästä problematiikasta, niin ei se hallituskaan aina muista kysyä, että no teillä työntekijät menee, onks, onko kaikki hyvin. Että tullaan tietoiseksi. No, sitten ihan arjen jakaminen, kollegiaalinen tuki, mitä siellä oman työn arjessa ei välttämättä näissä pienissä työyhteisöissä ole saatavilla. Öm, sitoutuminen, luottamuksellisuus tuli mainittua. Todellakin suljettuja pienryhmiä toivottiin, että niihin mahdollis mahdollisuuksien mukaan sitten osallistuisi Ö, kaikki. Ö, tai toki ylipääsemättömät ongelmat ymmärretään, mutta kuitenkin. Ja sanoisin, että sitoutuminen oli varsin hyvää luokkaa näissä ryhmissä. Että es, työesteitä toki tulee, mutta varmaankin liittyy osittain tähän järjestötyöntekijöiden työaika- ja työtehtävä autonomian, että olin jopa yllätynyt siitä, että kuinka hyvin pystyttiin sitoutumaan näihin. Että kertonee siitä, että järjestötyöntekijät aika pitkälti pystyy sitä omaa kalenteriansa hallinnoimaan, ja että jos on päättänyt, että tämä on minulle tärkeä asia, niin silloin pystyy sen ajan yleensä järjestämään. Yeah. <laughs> No, tärkeää meille oli myös tämä voimavarakeskeinen ja ratkaisukeskeinen lähestymistapa, että vaikka siellä eMessissä on lupaa purnata ja kertoa niistä asioista, mitkä harmittaa, niin me sovittiin kaikkien ryhmien vetäjien kanssa etukäteen jo sillä lailla, että tästä me huolehditaan yhdessä siitä, että siitä ei tule mikään keskinäisen niin valituksen ja surkeuden kerho, vaan että sen jälkeen, kun on todettu asiat, mitkä on huonosti ja harmittaa, niin koitetaan keksiä yhdessä ratkaisuja, että voiko näille jutuille tehdä jotakin, voiko tähän jotenkin vaikuttaa, Voitaisiko me yhdessä tehdään jotakin asiaa eteen. Nyt täällä paikalla on uh, muutamia näitä ryhmiä vetäneitä henkilöitä, niin saisinko me tässä kohdassa, vietkö mik mikkiä sitten, että meillä on Riitta, Tiina ja Susanna, ketkä on ollut näissä e-messiryhmissä vetäjän roolissa, niin miten Riitta sinä ajattelet näistä, näistä asioista, että onnistuttiinko me näissä tai puuttuuko tästä mun listasta kenties jotakin, semmoinen, minkä se että on keskeinen toimintatapa niissä EMS-ryhmissä. No, mun mielestä tässä kyllä on kaikki ne keskeisimmät, että, että se oli hirmu hyvä siinä, että, että tuota alussa sitä pohdittiin ryhmän, ryhmän vetäjien kanssa sitä, että mikä se on se idea tässä ja sitä perusteellisesti siinä avattiin avattiin yhdessä ja löydettiin sellaiset henkilöt, jotka myös kokee tämän asian samalla tavalla. Että se, mä koen ainakin niin kuin ryhmän vetäjänä, että mun täytyy myös kokea se asia tällä tavalla ja nähdä se järjestötyön niin kuin se mahdollisuus, mutta myös sitten ne haasteet siellä, jotta, jotta mä pysyn niin kuin näissä, näissä, lähestymistavoissa myös. Jaettiin niitä omia kokemuksia ja ryhmäläiset niin tuki Antoehdotuksia ehdotuksia ja tuki, että voisit tehdä tämän näin, tai voisiko teillä ajatella toimintojen tekemistä tällä tavalla, tukisiko se sun työtä. Ja, ja itse toimin myös työnohjaajana, niin, niin se oli mun erityinen ja toteutu itse asiassa meidän ryhmän kesken aika hyvin, kun jos vertaa esimerkiksi työnohjaukseen, että et tota, se on mun mielestä oli aika rikastuttava piirre meidän ryhmissä. Ryhmät olivat siinä mielessä hieman erityyppisiä eri järjestöissä, että esimerkiksi 4H-liitossa niin oli selkeästi niin kuin yksi äh, kohderyhmä, toiminnanjohtajat. Eli kyseessä oli saman liiton paikallisyhdistyksissä työskentelevät henkilöt, jotka osallistuivat näihin ryhmiin. Eli siellä oli selkeä kollegiaalisuus samankaltaiset tehtävät, joskin tietenkin paikallisyhdistysten välillä on hyvin suuria eroja. Ja sitten tämä ryhmä, josta Tiina puhuu taas, niin siinä oli Kytin verkostoissa olevista yhdistyksistä työntekijöitä, ja näin ollen sitten heillä tämä yhteinen nimittäjä selkeästi oli järjestetyö, mutta sitten mitä sen lisäksi, niin se jäi sitten siinä ryhmässä yhdessä pohdittavaksi. Joo, kaksi, kaksi kommenttia tässä vaiheessa, eli tästä kollegiaalisuudesta tai sanotaanko vertaisuuden pohjasta. Että, että Näyttäisi vähän siltä, että parhaiten toimii sillä tavalla, että on, on vähän enemmän jaettavaa kuin pelkästään se, että työ, työskentelee niin järjestöissä tai järjestysektorilla, eli, eli että työssä on yhtenäistäviä piirteitä, mutta sitten taas, että, että semmoinen sopiva sosiaalinen etäisyys, että ei niin varmaankin kannustaa ja tekee rikkaaksi nimenomaan sen, sen, toisen ja toisenlaisen kokemuksen näissä. Jatketaan vielä muutamia sit poimintojen parissa, eli nämä on nostoja sitä koulutusaineistosta. Niin, niin verkkotyöskentelyn piirteitä. Varsinkin siellä esiselvitysvaiheen aikana 2013 pohdittiin sitä, että missä määrin estää tämmöiset verkkotyöskentelyyn liittyvät ennakkoasenteet tai huonot kokemukset ja ylipäätään niin osaamisse puutteet niin kuin osallistumiseen tällaiseen verkkotyöskentelyyn. Ja silloin toteutettiin pieni kysely, jossa vastaajamäärä jäi varsin alhaiseksi valitettavasti, noin 156 vastaajaa, niin siellä näytti, että kuitenkin... Se on vielä melko isossa roolissa tämä osaamiskysymys, mutta väittäisin, että tosiaan niin kuin tuossa jo aikaisemmin sanoin, niin mielestäni tämä tilanne on muuttunut tässä parin vuoden aikana ja varmaan niin kuin tuossa seuraavana kohtana olevat toimivat laitteet ja yhteys, niin ylipäätään niiden osalta alkaa olla entistä paremmat edellytykset osallistua verkkovälitteiseen työskentelyyn. No, sen lisäksi, että päästään sitten yli asennekysymyksistä ja laitekysymyksistä, niin kun lähdetään työskentelemään verkossa, niin tarvitaan tietenkin ohjasta ja tukea. Ja meillä on kyllä ollut mun aika hyvät käytänteet siihen, että tekninen tuki on ollut etukäteen jo saatavilla. Että varsinkin nyt alkuvaiheesta on otettu oppia. Ensin alku ei osattu niin hyvin, lähetettiinkin vain kirjallisia ohjeita, mutta sitä, sitä myöten sitten niin, äh, on kehitetty toimintatapoja ja järjestetty erilaisia mahdollisuuksia testata tätä verkkoympäristöä, ja ohjeetkin on vähän kehittyneet, eli peruskäytön hallinta. Mm, nettiin liittyy tietenkin aina erilaisia asioita, joihin täytyy sopeutua, Et siellä on iso viive, tai ei se nyt niin iso ole, mutta se tuntuu, kun alat keskustelemaan kahden tai henkilöiden välillä, niin se, että sä saat vastineen, niin oikeasti siinä menee hetki aikaa, ja varmastikin on vaatinut ryhmän vetäjiltä erityisesti tämmöistä uh, hallintaa ja hillintää, että, että malttaa odottaa ja antaa aikaa sille, että nuo vastaukset sieltä ja kommentit saa vastapuolelta. Ja mutta siitä huolimatta väitän, että, että tuota niin, kohtaaminen on mahdollista, aito kohtaaminen on mahdollista verkon välityksellä. Ja noille aloittaville ryhmille aina lohdottanut, että, tämä että, no tuntuu alkuun vähän oudolta, mutta minä lupaan, että kolmannella kerralla tämä on jo aika luontevaa. Ja nyökätkää tai puistakaa päätä nyt ryhmän vetäjät, oliko se kolmannella kerralla jo ihan ok vai menikö vielä neljännen kerran puolelle? Vähän näytetään tälleen. <laughs> Mut summa summarum, se vähän riippuu siitä, että kuinka paljon teknisiä ongelmia ja muita on, mutta kyllä, niin kun yhteydet toimii, niin ihminen on yllättävän sopeutuvainen myös tällaisissa asioissa, ja väitän, että vuorovaikutus onnistuu. No, sitten toimintaa, jos ollaan käynnistämässä, niin on myös syytä pohtia sitä, että tämä ihan oikeasti vaikka kyse on vertaistoiminnasta ja ihmiset itsessään tekee siitä sen ryhmän ja ryhmän toiminnan prosessi omaan näköisekseen, niin tämä vaatii silti ennakkosuunnittelua ja se, sille, prosessille on tärkeää niin antaa tilaa. Tietenkin kun työyhteisössä ollaan, niin lähdetään ihan sellaisista kysymyksestä, voiko työajalla osallistua tällaiseen? Niin kuin se on yksi kysymys, mutta sitten myös paljon muuta. Mitä ylipäätään siellä omassa organisaatiossa nähdään työhyvinvointiasiat? Pidetäänkö sitä tärkeänä sellaisena asiana, mitä kannattaa kehittää, mihin halutaan satsata? Miten tämä linkittyy vaikka siihen järjestön kokonaiskehittämiseen? Halutaanko tehdä panostuksia työhyvinvoinnin Suhteen. Joo, ihan tuosta tuota kysymyksestä, että voiko työaikaa käyttää tällaisessa, niin, niin tässä hankkeessa meillä oli siis organisaatiokumppaneita, jotka oli lähtökohtaisesti niin kuin, niin kuin takana siinä, että, että tämä on työhyvinvointia, ja työajalla parantavaa työtä. Ja, ja tämä, tämä on kyllä varmaan hyvin tärkeää, että työnantaja tässä on takana, ettei se ole niin kuin työntekijän sooloilua. Niin kuin varmasti kaikessa työhyvinvointia parantavassa työssä pitää työnantajan vähintään lupa ja mieluusti kannustus ja tuki olla siellä takana. Kyllä. Tämä me otettiin opiksi esiselvityshankkeessa. <laughs> Siellä esiselvityshankkeessa meillä ei ollut selkeitä organisaatiota, se on kumppaneita, ketkä olisivat sitoutuneet lähtökohtaisesti tämän toiminnan kehittämiseen ja eteenpäin viemiseen. Niin, ö, osallistujien rekrytointi oli huomattavasti hankalampaa siinä vaiheessa. Et nyt kyllä niin kuin jälleen kerran teille yhteistyökumppaneille iso kiitos myös tästä, että ilman teitä tämäkään ei olisi onnistunut. No tulikin jo todettua tuosta välineistä käytännön asioista, kohderyhmän tunnistaminen on tärkeää ja myös se vetäjän roolia vastuu. On myös tarpeen tunnistaa, että mistä tässä ei ole kyse. Et niin kuin tuolla aikaisemmin sanoin, niin tämä ei ole esimiestyötä, tämä ei ole mm, työnohjausta. Mä mietin, että me ollaan rajattu sille, että ei ole perehdytystä, mutta jos tästä vähän eri tavalla lähdettäisiin tätä toimintaa rakentamaan, niin miksi tämä ei voisi toimia myös perehdytyksen työvälineenä. Mutta tässä hankkeessa kyse ei ole ollut siitä. Ja ylipäätään lähtökohtaisesti se riittävä joustavuus sen sisällön kanssa on välttämätöntä. Työhyvinvointia me on tarkasteltu hyvin laveasti tässä koko toiminnan aikana, mutta tämmöinen tärkeä ohjenuora, tai kaksi tärkeää ohjenuoraa meille oikeastaan on ollut tämmöinen ää, Eteran malli vuodelta 2011, missä työhyvinvointia tarkastellaan yksilön, työyhteisön ja organisaation vastuiden tai tämmöisen vastuunjaon kautta. Tämä ei tietenkään kata kaikkea, tästä puuttuu esimerkiksi äh, työ-, terveyshuolto- ja sen toimijat ja näin poispäin, mutta tämä on mun mielestä hyvä tämmöinen perusrunko. Toinen tärkeä on ollut Mar Marjalena Mangan työhyvinvointitutkimukset. Muutama poiminta ihan Olen. niistä konkreeteista keskusteluteemoista. Muun muassa näistä. On kyllä ollut paljon muutakin, mutta ja mietin tuossa, kun kuuntelin tota Petrin osiota, että taisi olla niitä asioita, mitä siellä tutkimustuloksissa nousi just autonomiaan, kiireeseen, työn sisältöihin, vastuunjako vapaaehtoisten kanssa työskentely, työ- ja vapaa-ajan erottamiseen, niin aika lailla samat teemat täällä nousee kuin mitä siellä sinun selvityksessä. No tuloksellisuudesta sitten. me on kerätty palautetta ryhmiltä. Siinä välittömästi tämän ryhmäprosessin päättymisen jälkeen ja sitten tuossa keväällä toteutettiin yksi, yksi tuota niin, haastattelu opiskelijat vienosti myhäilee, kun me tehtiin sen tilaustyönä sitten tuo yhdellä opiskelijaporukalla ja täällä osa porukkaa sitten on juuri tätä väkeä, jotka on ollut tekemässä tätä selvitystä sitten, niin kiitos myös teille. Tällainen pitkän aikavälin tulosten arviointi on tietenkin aika haastavaa tämän tyyppisessä toiminnassa ja nyt meillä niin kuin yksi ryhmä on itse asiassa vielä menossa. Meillä on perjantaina viimeinen tapaaminen, mutta monet ryhmistä on päättyneet tuossa viime toukokuun tienoilla. Et mitä tässä nyt loppuviime jää käteen, niin se on meille vähän kysymysmerkki. <laughs> mutta tätä, kuitenkin kautta linjan se saatu palaute on ollut hirvittävän myönteistä ja minua oikeastaan hieman yllätti se, että kuinka myönteistä se on, että kuitenkin fakta on se, että niitä teknisiä ongelmia on ollut, on, on kuvat hävinnyt, on netti kat, katkennut, kun on ollut sähkökatkoja ja kaiken maailman juttuja, mutta ilmeisesti kuitenkin ne verkkoon liittyvät ongelmat on, ihmiset kokee sille, että no se nyt kuuluu tähän ympäristöön, että tämä on vähän niin kuin kupletin juoni ja että niistäkin päästään yli, että ne on niin kuin siedettävissä olevia asioita. Se mitä erityistä lisäarvoa arvoa, niin tässä on ollut, niin on nimenomaan tämä maantieteellisen välimatka ylittäminen, kollegoiden kanssa kohtaaminen. Ja tokihan tämä säästää aikaa ja rahaa, kun voi sieltä omalta työpisteeltä tai vaikka etätyöpäivänä osallistua sitten tällaiseen työskentelytapaan. Se, mistä me saatiin erityistä kiitosta, niin on ollut myös sitten se tämä työparityöskentely, että on ollut sitä organisaation sisältä Tämä niin sanottu vetäjä tai koordinaattori, joka tuntee sen työn sisällön, tuntee kyseisen organisaation. Mutta sitten myös tällainen niin kuin organisaation ulkopuolinen vähän etäämpää kattava ja sekä tekninen tuki havainnoja, mutta myös jossain määrin niin kuin osallistuja. Tämä on ollut varsin osallistuvaa havainnointia, mitä mä ainakin itse olen toteuttanut sitten näissä. Tämä on kielinyt minusta mielenkiinnosta, että tuolta kumppaneilta on tullut sitten erilaisia kyselyjä ja innostunutta viestiä siitä, että niin, että kerrotteko vielä, että mistä tämä olikaan tämä verkkojärjestelmä, että miten tämmöisen saa ja paljonko tämä maksaisi ja eikö tätä voisi käyttää vapaaehtoistenkin ohjauksessa ja että miten tämä jatkuu tämä toiminta sitten tämän hankkeen jälkeen. Niin vaikuttaa siltä, että siellä niin kuin verkkotyöskentelyn hyödyntämisarvo nähdään kolmannella sektorilla aika vahvasti ja se, että sen lisäksi, että työntekijöiden tällaiseen kohtaamiseen, niin myös lisäksi ihan arkityöskentelyn välineenä olen kuullut, että joissain kumppaniorganisaatioissa on lähdetty miettimään esimerkiksi tämmöisiä niin kuin kaukana toisistaan olevien työyksiköiden välisiä iltapäiväkahveja, että jos ei muuten kohdata, niin juodaan siinä vinelaitteen äärellä sitten vaikka kahvit ja jutellaan samalla niitä näitä ja vähän kohdataan samalla. Siitä mulla ei suoraan sanottuna ole nyt konkreettista tietoa sitten, että moniko näistä organisaatioista on esimerkiksi itse lähdössä järjestämään ems tyyppistä toimintaa tämän hankkeen jälkeen. Mutta tota, arvelempa, että siellä innostusta ja potentiaalia on olemassa. Ja muutamissa noissa palautehaastatteluissa niin nousi, mä mietin, että uskaltaako tästä toiminnasta sanoa, että tämä on voimauttavaa. Niin kyllä mä sen tuohon laitoin, koska se on noussut niissä palautehaastatteluissa esille, että ihmiset on sanoneet kokevansa tämän voimauttavan ja oikeasti saaneensa siitä itselleen tukea arjen työhön. Niin näin ollen sen uskaisin laittaa. Ja tuohon viimeiseen diaan kasasinkin sitten näitä asioita, joita juuri sanoin, niin olisikohan nyt hyvä aika näyttää sitten sitä koulutusopasta. Korkea aika. <laughs> Korkea aika suorastaan, kyllä. Se kohta eteenpäin. Eli äm, tää, nyt teillä on ne käsiohjelmat, siinä kannessa on QR-koodi. Tästä koodista voi ladata tämän kyseisen oppaan omalle älylaitteelle. Ja lisäksi tämä opas löytyy Humakin verkkosivuilta. Sinne on nyt ihan tuoreissa noissa uutisissa pitäisi olla tästä tapahtumasta uutinen ja siinä yhteydessä linkki, että mistä tämän saa. Joo, no niin, tota, Ihan vilkaistaan tätä sisällysluettelua, että mennään kohta ohjelmassa eteenpäin, että minkälaisia asioita nyt tähän on toteutettu. Ollaan pyritty olemaan aika tiiviitä tässä, eli, eli pitemmät löpinät tulee tuossa sitten, sitten loppuraportissa lopura, eräistä asioista, mutta tuota, tämä tosiaan niin ohjeistavasta näkökulmasta. Täällä on, täällä on niin kuin, niin kuin tota yleistä käsitteistä työhyvinvointiin liittyen hieman sellaisia asioita, joita tässä jo aamupäivän aikana on tullutkin esiin. Ja, ja tota, sitten asian pihviä on ehkä tuolla EMSin toiminnan kulku pääotsikon alla. Ja, ja tota, siellä on enemmän tai vähemmän konkreettisia ehdo, ehdotuksia tai vinkkejä tai, tai neuvoja siihen, että miten lähtee niin liikkeelle, minkälaisia asioita huomioida ja miten suunnitella sitten tämä, tämä eMessi-sarja. Ideahan on se, että, että tämä on niin kuin sarja sellaisena tätä on kokeiltu ja sellaisena tästä on saatu tuloksia eli että, että on useita kokoontumiskertoja. Kuinka monta niin, niin tota me ollaan lähdetty tässä kuudesta ja, kahdeksaan ja siinä on, siinä on niin kuin tiettyjä tapoja, niin kuin miten jäsentää tämä. Tärkeää varmaan tämmöisessä vertaistoiminnassa ylipäätään on se, että se on etenevää, jäsentyvää, että se ei jää niin kuin junnaamaan aina samalle paikalle ja samoihin asioihin, että se ei ole liian, sanotaan, suunnittelematonta, ja, ja tuota, josta voi tulla sitten se, että se se ei tule mistään eikä mene mihinkään, vaan että se on tavoitteellista. Mutta toisaalta vertaistoiminnalle on tärkeää varmaan se, että se on myös spontaania. Ihmiset tuo näkökulmiaan tarpeidensa mukaan, omien, omien tärkeiksi kokemiensa asioiden mukaan. Ja näin, että se suunnitelmallisuus ei saa myöskään. Ei, meidän me emme suosittele, että se on niin kuin sillä tavalla, että se on liian pitkälle käsikirjoitettu. Täällä on tota eräänlaisena esimerkki sarjana sitten kahdeksan tapaamisen niin kuin jäsennys, jäsennys ja sanotaanko ehdotelma siitä, että miten esimerkiksi voi aiheet jäsentää siinä sarjassa. Mun kokemus ainakin on se, että ihmiset, kun on tullut tähän toimintaan mukaan, niin ei heillä ole sillä tavalla konkretisoituen niin mielessään, että mitä he haluaa käsitellä, vaan asiat tulee niin kuin kehii tavallaan esiin ja näin, että, että, siellä olisi siis hyvä suunnitelma, mutta sitten jousto mennä osallistujen mukaisesti. Okei, okay, tota. Ehkä tämän tarkemmin Mä vähän, voisin vähän scroll, scrollailla tässä, että miltä tämä nyt näyttää. Onko tämä lopullinen taito vai vieläkö tätä? Sitä vielä <laughs> Taitoa. On taitoa on valmis, mutta on vielä Joo, tekst, teksti on valmis kyllä, mutta tuota, mutta voi olla, että itse koen ainakin, että tämä vähän, vähän tiiviin näköinen, varsinkin tällä tavalla katsottuna. <tos> <tos> et, et, vähän, vähän ehkä, ehkä tuommoinen väljempi ladonta tulee tähän sitten, sitten lopullisesti, mutta se linkki, mikä teillä on, niin se tulee pysymään samana siitä riippumatta, että tota, minkä verran tätä uudistetaan. Et, et siellä on. Siellä on tota, Toivon mukaan ytimekästä ohjeistavaa tai, tai ei sillä tavalla yksityiskohtaisesti ohjeistavaa, vaan, vaan ymmärrystä antavaa ohjeistusta eri asioista. ja Toivon mukaan me ollaan osattu ottaa, ottaa kaikki olennainen huomioon, että tässä on mahdollista päästä liikkeelle itsenäisesti. Mutta kun tätä on kehitelty, niin kyllä me kun sopivasta summasta sovitaan, niin ollaan yhteistyössä kehittämässä kyllä, niin kuin, niin kuin tuota, tai voidaan tarjota palveluna niin kuin, niin kuin sovel, soveltamiseen liittyviä palveluita. Joo, mutta, mutta, nyt on ehkä, katsotaan, että onko onko kysymyksiä, heittäkää sieltä netin kauttakin ja, ja paikallinen yleisö, niin olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Tämä kysymys on oikeastaan ehkä enemmän näille ryhmien vetäjille. Minun kiinnostaisi tietää, kun tie, tiedämme, että kun, kun vuorova, silloin kun vuoro vaikutus on tämmöistä verkon välitteistä, niin luottamus on hyvin keskeistä. Niin minä kiinnostaisi tietää, että miten tätä luottamusta on lähdetty rakentamaan näiden ryhmien alussa. No joo, mä voin kommentoida neljä ryhmien puolesta sitä sillä tavalla, että meillä se ehkä toteutuu osittain aika helposti, jos sillä tavalla voi sanoa, koska me, mä olin osalle tuttu kasvo ja tuttu henkilö ja ryhmäläiset tiesi, tiesi tavallaan jotenkin toisensa ja tiesi sen toisen työn, mitä he tekevät, vaikka he on eri paikallisyhdistyksistä, mutta he tiesi niin kuin sen, ei tarvinnut selitellä kenellekään tavallaan sitä omaa roolia tai omaa tekemistä, vaan päästi aika nopeasti siihen asiaan, jolloin siinä oli jo semmoinen siihen työn, miten mä sanoisin, tavallaan siihen työn näkemiseen ja miten he kokee sen työn, niin siihen oli semmoinen yhteinen, jonkinlainen yhteinen luottamus ja näkemys jo olemassa. Mutta sitten toinen asia tietysti jotenkin tuntuu sillä, sillä lailla nyt jälkikäteen ajateltuna, niin siinä oli hirmu tärkeää siinä alkuvaiheessa niin kertoa sitä roolitusta, tuoda aika, aika, selkeästi sitä esille, että mikä on ryhmän vetäjän rooli ja mis, mikä se on se, mitä se vertaistuki tarkoittaa ja mitä, miten he voi siinä, siinä, ryhmässä toimia ja mikä on sitten tämän teknisen tuen rooli, että jotakutahan saattaa hämmentää suuresti se, että siellä joku ulkopuolinen jostain humakista tarkkailee tilannetta ja tekee muistiinpanoja ja aikoo vielä tallentaa sen, että sehän on niin hu, hurja ajatuksena, mutta että se jotenkin, en tiedä, te olette varmaan vetäinä analysoinut sitä, että mi, miten siihen päästiin, mutta oma kokemus on, että yllättävän hyvin siihen luottamuksen tunteeseen päästiin ja siihen, että ne asiat pystyttiin aika, aika avoimesti keskustella. Susana pyytää puheenvuoroa, niin minullakin on pieni kommentti tuohon. vähän liikuntaa, ettei ihan paikalleen jämähän. Niin mä itse näin sen, me käytiin aika paljon jo ennen sitä varsinaista ensimmäistä tapaamista, kun ryhmä oli selvillä, mutta myös siinä ensimmäisessä tapaamisessa niin näitä pelisääntöjä ja sitä roolitusta roolitusta läpi ja mä kyllä näen sen niin yhteisten sääntöjen ja yhteisen pohjan rakentamisen siinä ensimmäisessä kohtaamisessa niin tosi tärkeäksi. Joo, mäkin näistä pelisäännöistä meidän siihen todeta, että monesti ne, ne pelisäännöt tuli tavallaan niin helposti ja ainakin oman kokemuksen mukaan, missä ryhmissä itse olin fasilitoimassa, mutta tärkeä keskustelu kuitenkin puhua nämä nämä tota, asiat, luottamuksellisuus muut, ja muut tämmöiset. Ja sitten myös tähän, tähän kun hanke tosiaan, tosiaan ää, tota, nauhoitti nämä istunnot, että voi, niitä voi tutkiskella, niin, niin sekin, sekin tuntuu ainakin mun, mun kokemukseni, että, et, että ihmiset olivat hyvin mukana siinä. Että. Kiitos tästä ja äm, jatketaan sitten siihen paneelikeskusteluun.